Efimov hakee jalkaa vapaaksi. Paljon on kaukolaukauksia häneltä tällä kaudella nähty ja useimmiten ne ovat maaliin menneet. Heimonen keskitystä boksiin. Lahdenmäki kuitenkin päineen välissä. Heimonen uudestaan ruokaa sinne 16 sisään. Sitten on paikka ja Selander tällä Eiffi johtoon. Vaikka ei mene voltit täysin loppuun asti, niin se tuskin tammisaarelaisia haittaa. Eiffi johtaa Riku Selanderin maalilla 1-0, kun ottelu on takana 38 minuuttia. Joukkueen toinen maali vahti Juunata Jänti on saanut pelata tällä kaudella 2-1 ottelussa. Sitten sattuu Adamsille paha virhe ja Olli Jakonen pääsee rokottamaan ja pallo häkkiin. Jälleen sattuu Rob-stoppari Mohamed Adamsille kardinaalinen virhe, josta vastustaja pystyy verkkoa heiluttamaan. 63. minuutti täyttyy ja Eiff siirtyy 2-0 johtoon ja nyt alkaa vaikuttaa rovaniemeläisten kannalta jo todella tukalalta. Hienosti muutaman metrin eteenpäin, sen jälkeen tulee muuri vastaan, Ville Sevon katkoo. Hyvin katkoo myöskin Mohamed Adams ja nyt on ylitolvalla tilaa tulla, siellä on Vujaklia ja Roiha maalla. Roiha päättää laukoa suoraan ensimmäistä koskulta ja sitten on Vujaklia. Tästä täytyy tehdä ja Serbi Kärki tekee kauden kuudennen maalinsa ja Ropsin takaa ajo. Loppukiri, se on alkanut. 79. peliminuutti. Karainen pistää pitkää avausta. Pitkänen kuitenkin pääsee tuohon tilanteeseen väliin. Hämäläinen häviää tuon pallotaistelun. Kääntöpallo laitaan Morrissey. Morrissey, hyvä pisto eteenpäin ja keskityspallo tulee sinne alueelle, menee vähän pitkäksi, Vahtera kuitenkin hakee sen sieltä, Vahtera kääntää maaliosta, nyt on Morrisseylla paikka, ja Morrisseylla paikka, ja Steven Morrissey vie vaasalaiset ottelussa, johtoon 7. minuuttia on käynnissä, ja Steven Morrissey täysin vapaaksi, jää Morrissey siinä maaliedustalla, ja tuosta tilanteesta ei oikeastaan kyllä ole mitään mahdollisuutta epäonnistua, ja näin Vepsu siirtyy 1-0 johtoon, tässä vielä tuo tilanne lähtee, se lähtee tuosta Morrisseyn käännöstä laitaan, sieltä lähtee tuo pitkä keskityspallo taaksepäin, sen hakee sieltä puolestaan sitten Vahtera ja Vahteran kääntö maaliedustalle, sieltä tulee Morrissey takaa ja pallo maalissa. Heinonen samalla juoksee sitten tuonne kentälle, niin kuin siinä kuvassa oikealla laidassa näkyy. Vepsu tulee uudelleen jälleen, keskityspallo sinne alueelle, kääntölaukaus, Pahkasalo, hyvä veto, se peitetään ja uutta tulee ja se menee maaliin. Samba Silla vie Vepsun johtoon 2-0, Samba Silla maalin tekijänä. Ja nyt on sitten kyllä tuo, itse asiassa tämä maali kyllä kaiken kaikkiaan pelitilanteisiin nähden, mitä tuolla on kentällä on tällä hetkellä nähty, vastaa sitä kyllä ihan täysin. Samba Sillahilla 3. maali tällä kaudella ja vaasalaiset johtoon nyt lukemilla 2-0. Heinonen takaisin Latoselle, Latonen laitaan Musashi. Musashi, hyvä harhautus, kääntää keskelle. Sundman ei pääse kuitenkaan vetämään palloa, joutuu laitaan Taimi niitta! Ja sinne menee varsinainen pommi. 49. peliminuuttia, TPS tulee hyvin peliin mukaan. Kalle Taimi pääsee niittaamaan TPS:lle tasoitusmaalin. Jonas Sundman heti kentälle tultua saa myöskin nimensä tilastoihin tuosta syötön kautta. Tästä vielä tuota tilannetta tulee Mettälältä ohitse ja siitä lähtee sitten Taimin veto. Ja Taimi kaventaa pelin 2-1. Lupa on tullut. Näin tuo veto lähtee. Ja sinne se menee maaliin oikeaan alakurkkaan. Sebastian Strandvallin tarkka vapaa potku ja 3-1 taululle. Kun 86. peliminuutti oli juuri täyttymässä, Sebastian Strandvall ja eipäs ole oikein kyllä nyt Koponen siinä vedossa täysillä mukana. En tiedä millä tavalla siitä yllättääkö se sitten kuitenkin Koposen, mutta tarkka tuo vapaa potku kuitenkin on. Voittamaana keskialueella pallo on siinä ihan hyvä.
hyvä paine sitten keskiseltä tuossa tilanteessa. Siitä ei MP kuitenkaan palloa saa ja KPV tulee uudestaan, kun Adion keskitys tulee keskustaan. Akpo Veettaja 1-0. Akpo Veettaja keskustassa tekee sitä tärkeää duunia, mitä hän on tehnyt sen jälkeen, kun KPV siirtyi. Voittaa oman kaksinkamppailunsa, kliininen viimeistely alakulmaan ottelutilanteeseen 1-0. Ja OK Akpo Veettaja tekee tässä kauden jo 9. maalissa. Aika mauttomia lukuja siihen, että kaveri tulee tänne kesän siirtoikkunasta. Joo. Tai hyökkäys katkaistiin, noihin pallon vielä KPV:llä, mutta hieno hyökkäyksen katkaisu. Oho, nyt tulee Videskulkilta sitten ihan kamala syöttö ja siitä pääsee sitten vierasjoukkueen hyvin hyökkäämään. Manninen pyörii sillä Manniselta, kaunis nosto, tekeekö maalin? Kyllä tekee! Oi kun on kaunis Mannisen nosto, mutta onko se sitten? Ei, kyllä se maali on. Katso, että joko siellä viheletään sitten. Haiskatti vähän paitsi. Joo, koska siellä mielestäni vähän loppui tuo. Ei ole paitsi. Ei se kyllä vaikuta paitsi olevan. 82 minuuttia kohta täynnä, KPV:llä ei vaihto. Se on mielestäni hieman yllättävää. No on se joo. No nyt näyttäisi siltä, että sillä tosiaan Heinonen tulos kentälle. Näköinen hyökkäys siinä, kun Heinonen pääsee tiputtamaan. Heinonen pääsee tiputtamaan Akpo Veettajalle, joka keskittää sen Severi Kähköselle, joka tekee ensimmäisen maalinsa kotiyleisön edessä. Toki hänen kauttahan, missä se Kurhinan yksi laukuma maali meni, mutta tätä oli ihan virallinen nyt sitten ensimmäinen hänen maalinsa kasvattaja seurassa. Joo, komea maali. Hyvin haki itsensä sitten niinku puolustajan etupuolelle ja siinä ei ole kyllä jaossa tuon hopeamitalle ja koskaan maalista. Todella komeasti. Hyvin pelattu hyökkäys. Heikko syöttö ja huono purku myöskin Gnistanilta. Brunel, Bjumbeck. Miestä menee boksiin ja Brunel etunenässä. Sinne tulee ja hieno pusku. Hieno pusku Chrisantusilta ja Jaro johtaa ottelua 1-0. Olipa näyttävä syöksypusku McAuley Chrisantusilta ja näinen kotijoukkue siirtyy kuskin paikalle aika lailla tasan puolen tunnin paikkeilla. Chrisantusille kauden 3. maali. Järvisen ohi tämä syöttö tulee saavaa paikkaa Jarolle. Sieltä tulee sitten matala pallo takaviistoon. Ei kuitenkaan enää punapartaa pääse Reed. Guillermo Sotelo mielii laukua kauempaa. Ja mikä knuckleball laukaus lähtee sieltä. Guillermo Sotelo ja kauden 6. maali tulee kyllä hienon laukauksen jälkeen. Ja Jaro siirtyy 2-0 johtoon peliminuutilla 58. Täältä selostuskopista tuon pallon lentoradan näkee aika mainiosti alusta loppuun saakka Guillermo Sotelo. Ja se on kyllä mallia knuckleballi. Pystypalloa haetaan, erittäin hyvä liike tulee sinne linjan taakse. Nostokin tulee ja onko tämä peli 0-1? Kyllä on. Erinomainen nosto tulee Tommi Jäntiltä. Loistava pallo on myöskin tuo linjan taakse tuleva määrämittainen nosto. Tommi Jäntti iskee tämän ottelun vieraille 1-0. Kovaan prässin pyrkii Jippo antamaan. Hieman korkeammalle nostaa näissä maalivahdille menevissä palloissa. Kotijoukkue myös tuon prässin. HJK pääsee erittäin hyvin sitä läpi kuitenkin tulemaan. Tykkylästä kohti tulee tuo pallo. Heikko purku häneltä. Oikea jalan laukaus Rökmanilta ja tämä peli on 0-2. Sen kerran, kun Jippo lähtee hieman korkeammalta prässäämään, ei tuota tulosta. Erinomainen tempokuljetus siinä Marcelo Beukerilta. Keskitys jättää hieman toivomisen varaa. Eikä lähde vieläkään kotijoukkue mikä suunnattoman prässiin näissä hallintatilanteista. Rökmanilta erinomainen juoksu sinne boksin sisälle. Saako tästä nuorukainen toisen osumansa tehtyä? Kyllä saa. Ja tämä peli on jo 3-0 vierasjoukkueelle. Jälleen kerran tuollainen pystypallo tuottaa ongelmia kotijoukkueen puolustukseen. Erinomainen juoksu Rökmanilta. Ja tauolla täyttyy kyllä isoja muutoksia. Leppälahden miehistö saada tuohon omaan pelaamiseensa. Jälleen kerran lähtee hyvä juoksu tällä kertaa yli kokoonta. Loistava hallinta palloa ja tämä peli on 0-4. Kyllä on tyly vieras tänään täällä Joensuussa. Loistava on jälleen kerran tuo avaus. Näillä saa vierasjoukkueen rikottua tuolta Jippo Muotoa.
Tuleeko tästä sitten lisää kylmää vettä? Niskaan lupaa annettu Jänti. Oikea jalan laukaus ja onpahan sitten ihan pikkuisen hieno vapari. 0-5. Tommi Jäntti, tämän illan toinen, tämän kauden toinen. Ja kelpaapa sitten katsella. Edelleen sitkeästi pysyy vierasjoukkue taidokkaasti pallossa ja tulee aina puoleen kenttään saakka. On mallikasta. On mallikasta tällä hetkellä vierasjoukkueen pelaaminen. Ei pääse mihinkään ylikokkoon. Pääsee laukomaan ja tämä peli on sitten jo 0-6. Ylikokon syötöstä Marcel Beuker vasemman pakin paikalta lähtee hyökkäykseen mukaan. Viimeistelee tuon ylikokon syötön ja 0-6.